Moi! Posti toi firmalle materiaali onnellisuutta. Elikkä tuli hankittua ilmakuvaushommiin tommonen DJI:n Mini 4 Pro kopteri näytöllisellä ohjaimella. Aikaisempaa kokemustahan mulla olikin ton Mini 3 käytöstä ja suurimpia erojahan näissä on nyt vähän parantunut kamera tässä uudemmassa ja vähän lisää noita automaattiominaisuuksia muun muassa tässä uudessa saa esimerkiksi ennalta valitun reitin tehdä karttaa, jonka tää laite osaa sitten itse lentää ja kuvaajana voi sitten keskittyä enemmän siihen kuvaamiseen silloin kun laite lentää itse. Ja mitä setti sisälti, niin siinä tuli tuo itse kopteri tietysti, näytöllinen ohjain siihen laitteeseen ja sitten 3 akun telakka, jolla saadaan sitten lentoaikaa vähän reilummin näillä vähän lämpötiloista ja olosuhteista riippuen, niin semmoisen 20 minuutista puoleen tuntiin per akku lentelee. Ja lähdin nyt kokeilemaan tänne Viherinkosken vanhalle sillalle, minkä näköistä materiaalia tällä uudella laitteella nyt sitten tulee. Ja tämän näköistä laitteestahan nyt sitten on tosiaan kyse. Tämähän on aika kevyt laite, painaa hivenen alle 250 grammaa ja löytyy kuitenkin teräväpiirtokamera ja anturit joka suuntaan niin, että sen ei pitäisi tuolla lentotoiminnassa sitten törmäillä mihinkään. Siitä ohjain päälle ja tuosta sitten kone käyntiin. Joo, siinä se sitten olisi, muuta kuin laitetaan koneet käyntiin. Take off. Home point updated. Joo, minkälaiseen lopputulemaan tästä päästiin.
kyllä hienosti pelaa. Tällä on ilo tehdä hommia tällä laitteella, saadaan tosi laadukasta materiaalia aikaiseksi. Ei muuta kuin alkaa myymään kuvauskeikkoja reilusti. Laitteen käyttöä jo tosiaan helpottaa se, että on sitä edeltävää mallia jonkun verran käyttänyt. Nämä on käytöltään kyllä ihan käytännössä identtiset laitteet. Sen huomasin, että toi tutkatekniikka on parantunut tähän nelosmalliin siitä kolmosesta, eli tämä huomattavasti tarkemmin varoo kaikki oksat ja muut joka suunnasta, ettei se vahingossakaan törmäile sitten mihinkään ja tipu alas ja mene rikki. Ja näistä mä oon tykännyt tässä minisarjassa, että nämä menee näin vitsin siroon tilaan nämä laitteet, jolloin tätä on tosi helppo kuljettaa mukana, ja silloin kun noita kuvaustarpeita tuolla maailmalla kulkiessa tulee, niin on huomattavasti pienempi kynnys, että on myöskin kuvausvälineet matkassa.